Hyvää iltaa kaikki! Ihana ilta! Tervetuloa rakkaat ystävät, hyvät naiset ja herrat tänne juhlistamaan kanssamme 100-vuotiasta Suomea. Tere tulemas, lugupeetud daamid ja herrad, siia Vabaduse platsile tähistamaan Suome 100. sünnipäeva. Tänään pitutsemme yhdessä koos. Tänään juhlitaan yhdessä. Hyvät naiset ja herrat, tässä on Jan Usbold, jonka virassa tuntevat aivan kaikki. Hän on ihana näyttelijä ja koomikko. Ja tema siin minu kõrval on Sanna Stellan, näitlejanna ja koomik, kes Suomes ei vaja tutvustamist. Ihana olla täällä, ihan tosi hieno olla täällä. Mahtavaa, mahtavaa. Tästä tulee kuulkaa tosi hieno ilta. Meillä on upeita esiintyjiä. Tänään meille esiintyvät nimittäin suomalaiset ja virolaiset artistit, huippunimet yhdessä ja erikseen. Tänään esiintyvät meille artistit Eestist ja Suomes koos ja eraldi. Täällä on paikalla aivan siis huippunimiä, jotka kiipeävät tälle lavalle tänään. Ja he todellakin esiintyvät yhdessä ja erikseenkin ja laulavat uusia hittejä, mutta myöskin lauluja, jotka ovat aivan kaikille tuttuja. Mõlema maa, nii Soome kui Eesti muusikatähed esitavad meile vanu tuntud palu, mis teevad kõigil südame soojaks ja tõrtsuke sekka ka uusi hitte. Nii et saab tulema väga südant soojendav ja ühendav kontsert. Lavalle nousevat tänään muun muassa Saara Aalto, Petri Laaksonen, Ailu Valle, Paleface, Tuomo Ronja ja Scandinavian Music Group. Otetaan isot aplodit! Ja Eesti poolt astuvad täna siia lavale Villu Tamme, Kalle Sepp, Stig Rästa, Jan Pehk, Lenna, Mari Kalkun, Seliis ehk Jare Kasar, Iiris, Tõnis Mägi ja Georg Ots. Yes, yes, yes! Mutta nyt, hyvät naiset ja herrat, konsertin juhlallisesti avaavat molempien maiden presidentit, eli tervetuloa Suomen tasavallan presidentti Sauli Niinistö sekä Viron tasavallan presidentti Kersti Kaljulaid. Aga nyt astuvat tavalle molemman riigi presidentti Sauli Niinistö ja Eesti Vabariigi president Kersti Kaljulaid. Kaljulaid, hyvä Kersti. Hyvät Suomen ystävät ja suomalaiset ystävät, oikein hyvää aurinkoista iltapäivää teille. Illan teema on yhteinen sävel ja se todellakin maidemme välillä soi. Suomenlahden yli kantaa vahva henkinen silta ja juuri musiikki on yksi sen ikiaikaisista rakennusaineista. Jo aikoinaan Kalevala ja Kalevipoeg olivat runonlaulajien samaa tarinaa. Sankarit olivat urheita ja kohtalot kovia. Hyvin kuvasivat myös tulevia aikoja. Molemmat maat ovat läpi historiansa saaneet osansa kovista kohtaloista ja kansat ovat joutuneet yhä uudestaan osoittamaan urheutta. Nämä ajat ovat toivottavasti ohi, mutta ne on syytä kunnioituksella muistaa. Me suomalais-ugrilaiset kansat emme tunnetusti juuri tunteistamme puhele. Onneksi taidamme sentään sanoina ja säkein. Suru, ilo, rakkaus ja pettymys on aina saatu väkevästi soimaan. Väkevästi on soinut myöskin vapauden kaipuu. Viro lauloi itsensä vapaaksi. Ja me suomalaiset lauloimme kanssanne, vaikkette ehkä sitä aina Lahden yli kuuleetkaan. Juuri lauluperinteen takia on erityisen hienoa ja koskettavaa, että juhlimme Suomen 100-vuotista itsenäisyyttä, eli Suomen vapautta, täällä Tallinnassa, juuri tässä yhteisessä konsertissa. Artistit laulavat tänään vapaudelle aivan kuten laulu kesänä 1988. Rock Summer Festivalilla ei varmaankaan olisi saanut Finlandia tai maamelaulua laulaa, mutta laulettiin silti sun päiväs koittaa, oi synnyin maa. Sai tuolloin kokonaan uuden sisällön. Muistamme tuolta ajalta Villu Tammen, Tere Perestroikan,
ja Tönis Mäen kappaleen Koit, Viron kaikkien aikojen kappaleeksi valitun laulun, jossa selät suoristettuna marssitaan kohti vapauden aamun koittoa. Muistamme myös elävästi, kuinka kovasti Juice Leskinen kaipasikaan Eestiä. Eesti, Eesti, Eesti kaipaan sinne. Kovasti vai miten se loppusoitu meni? Ja ikävä, Tallinna taisi olla miljoona sateellakin. Enää ei tarvitse kaivata eikä ikävöidä. Vapaus on tuonut maamme ja kansamme uudestaan toisiaan lähelle. Tänä iltana jaamme juhlan, mutta tavallisesti jaamme jokapäiväisen arjen. Tulemme ja menemme Lahden yli, sitä enää sen kummemmin ajattelematta. Ja hyvä niin. Jaamme myös yhteisen kansallishymnin. Sanat ovat eri, mutta tunne on sama. Rakkaus isänmaahan, usko tulevaisuuteen, Suomenlahden molemmin puoli. Kuten sanottua, ei suomalainen juuri tunteistaan puhele. Sen haluan kuitenkin sanoa, että kun katson teitä täällä tänään, niin sydän alassa soi. On ainutlaatuista nähdä tällainen väkijoukko juhlimassa Suomen itsenäisyyttä naapurimaamme pääkaupungissa. Laulut ja tarinat, joita vapauden aukiolla pian kuulemme, vahvistavat entisestään siltaa maidemme välillä. Haluan kiittää teitä kaikkia suomalaisia ja virolaisia artisteja, suomalaisia ja virolaisia katsojia. Yhdessä me teemme tästä ikimuistoisen illan. Yhdessä tillsammans, yhdessä koos. Kiitos. President Niinistö, rouva Haukia, kaasmaalased, hyvät suomalaiset ystävät. Mul on suur rõõm olla täna koos teiega Eesti pealinna Vabaduse väljakul, et tähistada ühes koos Soome suurt juubelit. Just nimelt ühes koos, ühtense, Eesti ja Soome hõimuvendadena kõrvuti. Eesti ja Soome 200, Finest 200, teeb meid mõtteliselt suuremaks, nähtavamaks ja on eeskujuks Euroopa sisemise koostöö edendamisel. Eesti ja Soome ajaloolised naabrid ja sõbrad on riikide ja rahvastena tihedalt läbi põimunud. Majanduslikult, kultuuriliselt, keeleliselt ja üha enam ka digitaalselt. Me mõistame ühtemoodi meid ümbritsevat maailma. Me saame samamoodi aru ohtudest, mida Eesti ja Soome peavad alistama. Meil mõlemal, Euroopa Liidu liikmesmaadena, on ühed ja samad liitlased. Armsad külalised ja armsad kaasmaalased, ühise juubelisarja Eesti-Soome 200 tähistamine on juba alanud ja täna peame Eestis Soome Vabariigi 100. Sünnipäeva. Mina kõrvuti Soome presidendiga ja peaminister Ratas kõrvuti Soome valitsusjuhiga, Soome ja Eesti muusikud üheskoos laval kohe algaval kontserdil. Muusikal on võimas ühendav jõud ja see on keel, mis tõlget ei vaja. Tundub väga loomulik ja sümboolne, et laulupidude traditsiooniga Eestis kulmineeruvad Soome 100. Juubeli pidustused just ühise kontserdiga. Suur ja rõõmus tänu Soome instituudile, kes selle väikese laulupeo korraldas. Soome luuletaja Juice Leskinen on tõepoolest ligi 35 aasta eest laulus Eesti on my mind harvanähtava tabavusega öelnud, et sõprus on riigikorrast sõltumata kallis asi. Ning soome keeles on sõnal kallis täpselt samad tähendused ja tähendusvarjundid, mis eesti keeles. Kado, ystävyys, see on kallista, see ei riipu hallindomallista. Sõbrad, meiesugustele väikestele rahvastele on 100 aastat suur number. Suur seepärast, et väikese rahva elujõud pannakse läbi ajaloo kogu aeg proovile. Väga paljud soome-ugri rahvad ja teisedki on kuivanud kildudeks ja siis kadunud. Eesti ja Soome on aga püsinud ja kosunud.
Eesti tüvikirjanik Tammsaare arvas, et soomlased on meist sügavamad ja tõsisemad. Tema Soome kolleeg Eino Leino aga pidas eestlasi inimesteks, kes elavad ja tegutsevad lühema sihiseadmisega. Leino ka põhjendas oma seisukohta. Mida tahta rahvast, kes on pidanud kogu oma ajaloo vältel püssirohu tünni otsas istuma, teadmata, millal see plahvatada või? Eks meis mõlemas ole tegelikult ju mõlemat. Sügavust ja tõsidust ja loomulikult kartmatust püssirohu tünni vastu. Kindlasti ühendab meid eriline suhe, mille fundamentiks on tavaliste inimeste igapäevane sõprus. Meie inimesed on omavahel suhelnud ka kõige raskematel aegadel. Selles uskumatult laias isiklike suhete võrgustikus, mida on hoitud üleval vähemalt ajast kui Aspelin ja Swan, üks arheoloog, teine koolijuht, esimesel üldlaulupeol käisid ning Jansenite juures ööbisid. Võõrad on püüdnud seda suhet murda, ehitada meie vahele piire ja tarasid, kaevanud üles liivariba, et me ei saaks üksteisele külla minna. Aga nad on alati nõrgaks jäänud, sest Eestit ja Soomet sunnib ikka kokku seesama vägi, mis Juise Leskise laulus paneb alati teineteise juurde naasma. Aion tulla vieresi uudestaan, poik igiroudaisen isänmaan, vaiken koskan luodasi poistunutkaan, tulen uudestaan. Head naabrid, õnnitlen teid südamest juubeli puhul. Elagu Soome, elagu meie sõprus! Kiitos Suomen tasavallan presidentti Sauli Niinistö sekä Viron tasavallan presidentti Kersti Kaljulaid. Toivotamme myös tervetulleeksi tänne tänään rouva Jenny Haukion. Aitäh presidenttidele ja tere tulemast ka Suomen presidentti rouva Jenny Haukio.